Terve taas kaikille. Täällä olisi tää Terraria Let's Play. Pitäis kyllä mennä taas tänne no niin. Voi vittu, heti kuolin. Joo, no hyvin alkaa tämä paska taas juu. Joo, pitäis kyllä tämä Bomberman saada tänne. Vittu tuo ovi on rikki, perkele. Perkele. Tuossa on puut, perkele. Minä en kyllä nyt muista mitään, tälle. Tää vanhalla Rage-gamerilla alkaa olla dementtiä saada. Elämän tummat pilvet, ei kun elämän huono puoli, ei kun jotta tämmöstä. On tämä, juu. Kaikkea paskaa, sä nykynuorisolta nää keksii. Perkele, tonne keksii kaikkea paskaa. Eiku Juu, totta kai, niinku voi vittu tää hieno. Juu. Sitten mä teen tähän tämmösen huoneen, että kun mä spawnaan, niin mä en aiheuta kaikkea paskaa tosta, niin mussun, tussun. Juu, sitten Sitten tuo sade on vähän, saattaa kuulua kameraan, mutta tää tosiaan sataja on vähän semmonen heikohkompi peltikatto. Juu. Ihan nyt vaan pelaillaan täällä ja tuossa on tuo huono, mä spawnaan siihen, niin mä en riko mitään blokkeja. Vaan pitää mennä jonnekin kaivoksiin ehkä. Ei ehkä, pitää, saatana. Vittu mä en mitään osaa saatana nykyään, ei mitään musta. Kontrollit ihan perrisestä ja. Pitää tehdä nyt tehdään kyllä tämä tähän näin. Tähän tämmönen, köysi on tästä kätevä, että täällä voi vaan Please. Vittu torchi haista. Haista torchi vittu. Ai se on tossa vähän sivu osu. Kutiin meni. Niinku tohon noin. Mutta joo, nyt pitää mennä tänne vielä. Vielä lisää tätä köytä tähän. Vittu. Siinä on toinen. Perkele. Pitää kolmas vielä siihen tunkki. Mikä on huono onnen päivä, kun sä tänään kun tämmösiä torcheja laittanut ite tohon tielle. Se köysi loppu. Ihan kätevästi. Mitä vittu, en edes kuollut. Ei helvetti. Maailma on muuttunut paremmaksi paikaksi. Perkele. Pelottavas lime. Että. Kaktusmiekalla tapetaan kaikki. Minä olen kyllä nyt näkymätön. Kuolematon kuule tämän kaktusmiekon kanssa. En voi kuolla, kun mulla on tämä ase. En vaan voi. Ei vittu, mä en halua tulvia. Ei vittu, se oli joku iso. Ehkä haluankin, koska sitten mä en kuole tohon falliin. Juu, vittu, kaktusmiekka esille. Kaktuksella lyhyen sut. Oh god. Kukunko mä nyt tän? Hirvee, ihan joku Indiana Oh god. Indiana Jones kopi joku. Tollainen vesi nousee niinku niissä peleissä. Äkkiä tommoista tohon, niin se ei nousis. Ei se nouse ennen. Selvisimme. Selviämme toiseen päivään. No emme ehkä. Ei kyllä vitussa mihinkä toiseen päivään saada selvitä. Minne toi vesi on nyt menossa? The fuck? Ok, se vaan niinku hävis. Joo, logiksi 5/5.
Voisin sanoa. Vesi vaan tolleen noin kun häviää ilman mitään reikää. Ei kyllä tuolla oli tommonen kolo, voi vittu. Voi vittu, mä oon kätevä mies. Tommostakaan pikkus juttua tii. Täällä on tommonen tohon noin. Perkele, ei vittu. Ei vittu pimppi. Ei perkele. 6 damagea, ai perkele, ai kuoli. Oi vitu. No. Oi. Mä kyllä kuolen. Voi vittu. No joo, minut kyllä murhattiin nyt tällä kertaa. Perkele. Tästä. Nyt on tuo filter. Voi helvet. Nyt kyllä meni hermot tohon mainaamiseen. Ja lyödä lintua. Perkele, lintu tuu tänne. Lintu tuu tänne, saatana. Get over here. Se menee tonne piiluun, voi vittu. Tippunut tähti. Juu. Juu, tosissaan. Tässä nyt mennään tänne ei vittu tänne eikä kannattanut ehkä mennä. Ei vitut. Kyllä hyvä päätös oli tämä. Ei vittu. Mitä noi jo äiti? Äiti auta. Helvetti. Oi vittu. Ei perkele. Eihän tämä onnistu. Ei. Mene pois. Mene pois. Vittu please. God no. Please. Vittu. Taas mä kuolin, saatana. Taas myö kuoli. Miksi no ei tullut? Olisiko sitä lyijystä tehdä nyt? Onko tää on ainakin 2? Rimaa noinkin palaa. Leon pikaksi vai tehdäänpä itse asiassa miekka kun me kuollaan, niin usein. Kyllä tuo miekka. Kuollaan koko ajan. Perkele. Siitä päivää kättä sapaskaksi. Sanoo minne. Vai. Vois kyllä tehdä tuommoisen tosta. Nopeasti. Juu. Perkele. Koko ajan kuolla. Mihin tää maailma vittu menossa? Koko ajan vaan vittu kuollaan. Helvetin väkivaltainen peli. Saatana. Jos ajatellaan, niin mun pitäisi tehdä, jotta se oli arroveita, niin siihen meni tää tavaraa, vittu. Näytin jonkun muun paikan mainita, että on ihan paskapaikka. Heilutan lyijymiekkaani. Mitä vittua lyijymiekka? Lyijymiekka, ei vittu. Pelintekijöillä tyllyssä. Haija! Ai perkele. Tappamalee. No niin, siis seuraavassa episodissa tässä nyt vielä kerätään resursseja seuraavat ehkä 4 episodia, koska ei pitää alussa avata tässä Terrariassa niin paljon kerätä näitä mainota. Ja sitten kuolen niin usein, niin
Tässä menee kallista aikaa ihan hukka. Ihan hukka. Eiku hetkinen. No ei ehkä ihan, mutta mä leikkien kuitenkin. Uusi monitori tosissaan. Olin siellä gurun luona, niin en voinut ottaa isompaa monitoria mukaan. Se oli vähän siitä. Oli vähän ne 2 ensimmäistä videoa vähän surkealaatuisia. Nyt on ehkä pikkusen parempi laatuinen video. No ei ehkä paljon, mutta kuitenkin pikkusen ainakin. Nee, kuole! Nee, kuole jo! Nee, Hadouken! Tosta nyt vaikka tolleen, no 3 palikkaa pois. Sitten tolleen, no noin ja tosta noin vähän niinku noin ja ai että 2 limaa tuleva vihreä ja sininen lima olevat nyt mä tuppen taas lästyttämään niinku minäkin abina. Juu. Tässä sitä nyt LPtä. Tässä. Joo. Seuraavaksihan se olisi se seuraava bossihan se on se Eye of Cthulhu. Mutta siihenkin pitäisi olla, no ei pian, mutta itse tykkään full silver armor, niin se minun mielestä menee aika hyvin sille. Ihan helposti oikeastaan, mutta sitten joku vandi, niin sitten se menee aika nopeasti. Täällä on taas tämä paska, oi vittu. Oi vittu. Tämähän se on se ilkeä paikka, missä mä viimeksi kuolin. Juu, mutta kyllähän se täältä pitää silti mennä. Ikävä kyllä. No, please. Let me through. Tästä alkaa muuttua lumibiomi, kun laitan näitä lumia lunta tänne, niin se peli luulee tällä satas lunta. Oh god, no, fuck you. Ebon sandia, niin no nyt. Mitä? Eikö tää pitää... Okei, ei tää yleensä kyllä ihan... Pre-armorissa ei oikein muutu tuo hiekka, mutta nyt se tekee muutoksen. Oh god. Okei, äkkiä muita. Sellainen suojapaikka. Näiltä iittareilta syöjiltä. Kuten tämä itse peli sanoo. Okei, nyt on vähän suojaa kaikkelta mahdolliselta paskalta. Niin, nyt päästään taas ehkä jatkamaan. Ei näköjään. No niin, vaan varmata. Hei. Joo. Tulee herra sielujen syöjä. Miten sielujen syöllä? Ei mulla oo sielua. Ei tarvitse tulla tänne. Hehehehe. No niin, lähtihän ne. Usko jopa minuun. Ei helvetti.
Jaa, ja nyt se rupes pikkusen satamaan. Saatana. Eek! Ei helvetti, äkkiä piillo. Piilo, no niin, se on niinku noin. Tapettiin se. Viimeisepä ei pääse kyllä läpi. Ei. Goddammit. Kuolin melkein ihan vaan sen takia, koska... Ja... Oh god. Saatan selvitä vielä. Mutta ennen kuin selviä. Ketään noin sen ajaa. Sä näeks kun mä otan näitä. Näkin kaikki puutoksi. Tavaraksi. Ei perkele, kuoltiin. Kuoltiin taas melkein. Kokonaan läpi, niin kato voi tulevaisuuden farmit tehdä tähän näin jo nyt tässä vaiheessa. Lumipalloja käytetään. Wow, sairaan nopea. Ihan hirveä. Hyödyntämäänkin. Näitä arvoita kyllä pitäisi tehdä. Perkele. Tää paska. Grrrr. Tämmönen yksi pikku kuoppa, jonka ympärillä parveilee vihollisia, on mukaan joku haaste. Wow. Okei, pitäis tehdä näin. Sitä niinku näin. Hadouken. Mä ei ehkä mikään vies tullut täältä. Perkele. Se tulee se satana yökin. Perse. I didn't came fully prepared, fuck. Nuo tuohon. Oh, god damn it. Mulla on sitä perkeleen paskaa. Ai jaa, näinkö mä noista paskoista läpi? Joriken. Fuu. Jos saan sanoa.
fuu, vitun fuu. Ei. Tähän niinku nää. Ei vittu. Ne pääsee läpi. Saatana. Oh god, there's much.